valmiina taistelemaan. Hattori Hansa näyttää nyt hienot taitonsa. Ja Hattori, en puhu ehkä tälle, jos te ette jaksa kuunnella tätä. Voi vittu, ne tulee! Ei tuukaan. Tulee, tulee, kaikki tulee. Vittu! Persemään! Kuole! Ai! Ei, ei! Mun mielestä mä ammuin Hedarin, mut se ei näköjään riitä ton Reinhardtin tappamiseen. Hyi, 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 hyi. No se sieltä on! Tässä teille lohi käärme kyrpää! No niin, sinne niin, ei saa takas tulla. Vittu paska! Hui persemä. Ha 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 ha! Et saa heltia! Yes! Yes! Tuli ihan helvetin hyvä olla ja tässä lisää teille kaikille! Oi, oi, oi! Aaaaaa! Tää tuntuu vitu hyvältä! Tää tuntuu erittäin hyvältä! Noni! Noni, näittekö tuon taidon näytteen? Nyt minä näytän, että minultakin löytyy hienoja taitoja. Minua ei voi voittaa enää mikään. Paitsi toinen Hattori Hansa. Älä tule mulle! Mites tosta tykkäätte? Oi, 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 mä sain jonkun! Hei, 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 hei! Ja niin! Hattori menetti elämänsä, kun tänne tulee joku Bastion, vai yksinkertaisin homo! Vittu täältä! Ah, ihanaa, kiitos! Ehi. Onks se tosissas? Ei vittu, me oltiin kaikki tuolla! Nyt tuli hyvä fiilis. Ja nyt minä näytän, mitä pelataan täällä. Noin yksinkertaista tuhota Bastion. Bastion on paska Hattori Hansaa vastaan. Ai, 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 parannusta. Hattori Hansa ei tykkää, että miehet tulee häntä takata. Joo, okei, okay, nyt voi lopettaa kattomisen. Ai, ai. Juukaapa takasi, huta lohikäärme! Minä nappaan tämän pisteen. Älä nyt tuu, mun täytyy saada toi olos senkin typerä mekapaska! Ainoa, jota ei voi voittaa, sitten heti semmonen tulee siihen tuli taihanasti selkää. Mut en mä kerennyt kattoo nyt taakse, kun mä tiesin, että siinä on se, jota mä en voi voittaa, niin mä olisin edes yrittänyt ottaa alas sen, kenet mä olisin voinut voittaa. Loogista vai mitä? Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Mun nuoli ei ollut tarpeeksi vahva, mä tiesin, että se tulee. Paljon sille jää healttiin? 30. Ei, mene pois! Mene pois, ilkeä paskamies! Aika hyökätä! Ha, ha, ha. Oi, oi, oi! Oh, yes, yes, voit on easy! Easy as pie, boys! Sinä et kiusa mun kaveria! Oi, oi, oi! Täältä ei tule kukaan, kun Hattori Hansa tulee voittoon! Hattori Hansa voittoon! Voittoon! Nyt on kuulostaa mannelta! Hattori Hansa! Come on, boys, Hattori Hansa! Hattori Hansa, come on! Give some Hattori Hansa some fucking love! Oi, oi, toi oli hyvä peli. Mä olin happy Finnish guy. Angry lähti vittulaan. Hei, hei kaikki.